Tuhosi meidän liittolaisvaunun. Tuhosimme liittolaisen. Ammustelinen vaurioitui. Ammustelineen osui. Ammusteline otti osuman. Onneksi se ei räjähtänyt. Komentaja on haavoittunut. Hän ei pysty keskittymään. Komentaja on haavoittunut. He osuivat komentajaan. Emme näe mitä tapahtuu. Ajaja on haavoittunut. Emme voi liikkua kovin nopeasti. Ajaja on haavoittunut. He osuivat ajajaan. Tuuraamme häntä, mutta emme kovin hyvin. Sytytti mennä palamaan. Vihollispanssari on liekeissä. Osuimme vihollisen polttoainetankkiin. Poltimme ne. Moottori on vaurioitunut. Nopeutemme on hidastunut. Moottori savuaa. Moottori on vaurioitunut. Kriittinen moottorivaurio. Olemme jumissa. Olemme korjanneet moottorin, mutta nopeutemme on hidastunut. Moottori on korjattu, mutta emme voi liikkua kovin nopeasti. Olemme tulessa. Tulipalo. Sammuttakaa se nopeasti. Sammutimme tulipalon. Tulipalo on sammutettu. Tukahdutimme liekit. Polttoainetankkiimme otti osuman. Polttoainetankkiimme osui. Yksi polttoainetankeistamme repesi. Tykki vaurioitui. Menetimme tarkkuutta. Tykki on vaurioitunut. Emme pysty ampumaan tarkasti. Tykki on jumissa. Emme voi ampua. Tykki on poissa pelistä. Korjasimme tykin. Ammu kun olet valmis. Tykki on toimintakunnossa, mutta tarkkuus heittää hieman. Ampuja on haavoittunut. Ampuja on haavoittunut. Yritämme tuurata häntä. Ampuja on haavoittunut. Hänellä on vaikeuksia osua mihinkään. Lataaja on haavoittunut. Emme pysty ampumaan niin nopeasti. Lataaja potkaisi tyhjää. Radio otti osuman. Radion kantama on laskenut. Radio on vaurioitunut. Pystymme puhumaan vain paikallisesti. Radio otti osuman. Emme pysty tavoittamaan ketään alueen ulkopuolelta. Radisti on haavoittunut. Radion kantama on laskenut. Havainnointilaite on vaurioitunut. Havainnointilaite otti osuman. Havainnointilaitteen lasi on vaurioitunut. Havainnointilaite on vaurioitunut. Emme näe yhtään mitään. Havainnointilaite on epäkunnossa. Emme näe juuri mitään. Havainnointiaakon lasi on tuhoutunut. Emme näe juuri mitään. Havainnointilaite on korjattu. Havaitsemisetäisyys kohentui. Korjasimme havainnointilaitteen. Pitäkää silmänne auki. Havainnointilaite on taas käytössä. Havainnointikyky kohentui. Tykkitornin kehä on vaurioitunut. Pystymme hädintuskin kääntämään sitä. Hydrauliikka on poissa. Meidän täytyy kääntää tykkitornia käsikammella. Tykkitorni on jumittunut. Emme voi kääntää sitä. Tykkitorni on jumissa. Korjasimme tykkitornin, mutta se kääntyy hitaasti. Yritä kääntää tykkitornia hitaasti. Sen pitäisi toimia nyt. Se oli siinä. Kaikki ulos. Se oli siinä. Kaikki ulos. Ulos. Tämä vaunu on romuna. Emme läpäisseet niiden panssaria. Emme läpäisseet niiden panssaria. Emme edes naarmuttaneet niitä. Emme edes naarmuttaneet niitä. Se ei mennyt läpi. Läpi meni. Läpi meni. Vaurioitimme vihollista. Vihollinen on vaurioitunut. Osuimme viholliseen. Osuimme viholliseen. Osuimme vihollisvaunuun. Osuimme vihollisvaunuun. Kriittinen osuma. Kriittinen osuma. Osuimme viholliseen. Osuimme viholliseen. Upea laukaus. Upea laukaus. Vihollinen vaurioitui vakavasti. Vihollinen vaurioitui vakavasti. Kimmoke. Kimmoke. Se kimposi. Se kimposi. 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 Kimmotimme niistä. Lähdetään liikkeelle. Lähdetään liikkeelle. Menoksi. Menoksi. Aika lähteä liikkeelle. Tela otti osuman. Tela otti osuman. Yksi teloista on vaurioitunut. Yksi teloista on vaurioitunut. Menetimme telan. Olemme jumissa täällä. Menetimme telan. Olemme jumissa täällä. Emme pysty